jotain semmoseikin, jos se oli. Se näkyy niinku sieltä heijastuksena täältä näin. Toi on niinku toi. Se ei ole leffa, vaan se tulee ihan tuolta noin oikeesti. Me ei päästä pois. Me nähdään tuosta, mitä reittiä me mennään. Tää tekee sen. No se niinku tekee tämmösen, että se tarkentaa. Nyt se näkyy vähän toi. Talo näkyy mulle ainakin vähän huonosti, mutta tästä pystyy sitä tarkentamaan. Mä haluun nähdä ja niin mäkin haluun. No kokea, sun pitää katsoa sitä kuvaa samaan aikaan. Ei se tee mitään niin kuin kauhean isoa.